Ja studiossa nyt kirjailija ja juristi Jarkko Tontti, joka on kirjoittanut kirjan tarkoituksista ja keinoista. Tämä on esseekokoelma identiteettipolitiikasta. Ja sinä olet sitä mieltä, että identiteettipolitiikka on tosi vaarallista. Niin mikä siinä ylipäätänsä tarkoittaa ja mikä siinä on haitallista? No siis kirja tosiaan tarkoituksista ja keinoista, esseekokoelma tarkoittaa, että ei vaan identiteettipolitiikka. Niin, mutta aloitetaan, että kirja on esseekokoelma siinä mielessä, että mä etsin siinä ajan henkeä, zeitgeistia, niin kuin Saksassa sanotaan. Ja yksi mun väitteistäni on se, että politiikka, no puhutaan kirjassa paljon muustakin, mutta politiikan suhteen on se, että meillä on Yhdysvalloista alkanut, sitä joskus kutsutaan woke-aktivismiksi, identiteettipolitiikka on levinnyt sieltä ensin Britanniaan, sitten muualle Eurooppaan. Vähän on sitä Ranskassa, Saksassakin jo, mistä tiedän jotain, ja sitten Suomesta tietysti. Ja mitä se niin kuin sitten on? No jos yksinkertaistetaan, niin identiteettipolitiikka on sitä, että sen sijaan, että puhutaan asioista, niin puhutaan vähän niin kuin ihmisten identiteeteistä, että kuka minä olen. Se onkin oleellista, että kuka puhuu, kun sen sijaan, että mitä se sanoo. Mm. Meidän kirjailijoina mua ärsyttänyt suunnattomasti, kun kulttuurijournalismissa nykyään yhä enemmän oleellista, minkälainen pigmentti kirjailijalla on. Sinä olet valkoinen lihasyövä, en tiedä, oletko lihasyövä heteromies kuitenkin, mutta tavallaan, ja minä olen sitten joku cis-nainen. Niin. Ja että se, että oleellista nyt sitten on vaikkapa politiikassa tai taiteessa on niin kuin seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuoli tai ihonväri, eikä sitten se kirja tai se musiikki tai politiikan sisältö. Niin se on se, mikä syntyy Yhdysvalloissa. Itse asiassa hyvin vähän aikaa sitten, siitä on 10 vuottakaan, kun alkoi kampuksilla kuohua. Että siihen kuului semmoinen niin kuin voimakas herääminen, että nyt on rasismia kaikkialla. Mm. Sen ihmiset julistautuu antirasisteiksi. Käydään koulutuksissa, antirasistisissa koulutuksissa. Niin. Ne alkaa olla niin kuin aika tyypillisiä esimerkiksi työpaikoilla. Aivan. Ja se on levinnyt siellä sellaisiksi, että instituutioihin niin kuin mennään sisään ja vaaditaan, että meidänkin pitää aloittaa antirasistiset koulutukset. No sehän on siis totta. On olemassa ihan oikea rasismia, johon pitää puuttua. Ja mun tietääkseni esimerkiksi Suomen laki on antanut siihen keinot puuttua jo kauan. Ja hyvä, että puututaan. Mutta tämä on niin kuin eri asia. Identiteettipolitiikkaan, jossa oleellista on esimerkiksi juuri se, että nähdään rasismia kaikkialla, niin se on sellaista niin kuin näkymätön voima, se on rakenteellista rasismia. Hyvä esimerkki Suomeen identiteettipoliittinen kuohunta, oliko siitä nyt paria vuottakaan, kun Helsingin yliopistossa oltiin sitä mieltä kovasti, että Afrikan tähtipeli on rasistinen. Mm-hmm. Sitten kun sitä ruvettiin katsomaan, niin mitä sieltä nyt sitten löytyy rasistista? Ei yhtään mitään eksplisiittisesti. Eräs tutkija sanoi Twitterissä, että no ei siellä ole eksplisiittisesti mitään rasismia, mutta sitä on implisiittisesti. Mm. Eli kun siinä ei julistauduta tuomita kolonialismia suurin sanoin, niin sitten se on rakenteellista rasismia. Et siis tämän tyyppinen ideologia, mutta mitä mä sanon nyt vielä politiikasta on se, että se tarkoittaa, että niin kuin poliittisissa kysymyksissä oleelliseksi juuri nousee se oman identiteetin rummuttaminen. Mikä on minun seksuaalisuuteni, mikä on minun sukupuoleni. Ja se alkoi sieltä ehkä sieltä vasemmalta, mutta se on levinnyt muuallekin. En mä ennen ole ikinä nähnyt oikealla olevia poliitikkoja, jotkut tai aktivistit kertovat kovaan ääneen Twitterissä, että hei, olen heteroseksuaali. Mm. Mitä ei mua kiinnosta poliitikkojen seksuaalista suuntautumista? Mua kiinnostaa minusta politiikkaa. Eikö tämä ole tästä tullut tavallaan tämmöinen niin kuin tapa hyve signaloida ja kertoa ihmisille, että minä olen hyvä ihminen? Niin, ja semmoista nimenomaan, mikä kirjassakin puhun heimoutumisesta. Mm. Että yhteiskunta jakautuu sellaisiksi toisiaan kyräileviksi ryhmiksi. Ja eikö tämä ole myöskin tavallaan niin kuin nykyaika modernia rasismia, että rasismissahan se ajatus on, että kytätään ihmistä ihonväriä ja sitten arvotetaan ihmisiä sen perusteella, mutta että sitten tässä tehdään vähän samaa, että katsotaan ihmisten ihonväriä ja arvotetaan niitä sitten, tai seksuaalista suuntautumista tai mitä tahansa tämmöistä fyysistä ominaisuutta, jolle ihminen ei mitään mahda. No on hyvä sanonta, että jos vastustajasta se tulee pakkomielle, niin muutut vastustajaksesi. Ja mitä katson näiden joidenkin identiteettipoliittisten aktivistien niin Suomessa kuin Yhdysvalloissa kuin muuallakin suhtautumista esimerkiksi ihmisten etniseen taustaan ja ihonväriin, niin se alkaa jo muistuttaa sitä, jos me aletaan niin kuin pakkomielteisesti tuijottamaan, että onko nyt tossakin paikassa, tossakin elokuvassa tai näytelmässä tai jossakin toimielimessä yhteiskunnallisessa nyt varmasti jokaisen niin kuin mahdollisimman niin kuin ryhmän edustajia joka paikalla, niin mitä muuta se on kuin sitä ihan samaa rasismia, mitä kauan sitten oli ne avoimesti rasistiset
niin kuin ihmiset, jotka ihan oikeasti luokitteli ihmisiä ihon värin ja etnisyyden mukaan. Ja useinhan näistä ihmisistä puhutaan, että he olisivat liberaaleja, mutta eikö tämä nyt lähde tavallaan tämän niin kuin identiteettipolitiikan ja woke-ideologian juuret tulee sieltä niin kuin siis kommunistisista teorioista? No sanotaan, se on kaikkea muuta kuin liberaali niin, ajattelu. Se on kaikkein erikoisinta, että Suomessakin jotkut yrittää tehdä tällaista aika isoa jaottelua, että tuolla on liberaalit ja tuolla konservatiivit ja sitten liberaalit on, jotkut sanoo näitä, Suomessa usein punavihreät ovat ne woke-aktivistit puoluepoliittisesti. Ja miten, ei missään nimessä voida kutsua liberaaleiksi. Liberaali on, voi tarkoittaa monta asiaa, mutta se on historiassa aina tarkoittanut ainakin kahta asiaa. Ja toinen on se, että ihmistä pidetään yksilönä ennen kaikkea, ei jonkun ryhmän jäseninä, ei nyt niin kuin heteroseksuaalina tai saamelaisena. Ja toinen asia on sananvapauden puolustaminen. Se on se, mistä liberalismi syntyi aikanaan historiallisesti. Ja se, mikä on ehkä oudointa, se, että nuorten ihmisten poliittinen liike kaikkialla maailmassa, identiteettipoliittinen woke-aktivismi, on hyvin voimakkaasti vaatimassa sananvapauden rajoitusta. Ja mä en tiedä, onko koskaan ihmiskunnan historiassa nuoret ihmiset ollut vaatimassa lisää sananvapauden rajoituksia, kun noin historiallisesti nuoret yleensä haluaa saada äänensä kuuluviin. Kyllä, tähän liittyy siis tämmöiset ajattelu niin kuin turvallisesta tilasta, aivan, jossa ei saa puhua tai ei pääse tietyt ihmiset. Sitten yleensä trigger warningeita, sanan vastuu, että meillä on sananvapaus, mutta siihen kuuluu myös vastuu. Niin. Ne suomalaiset, jotka muistaa 70-luvun. Eli tavallaan väärin ajattelijat pyritään poistaa kokonaan julkisesta tilasta. Se on mun mielestä ehkä vaarallisinta demokratian kannalta on se, että eri mieltä olevien kanssa ei keskustella, vaan heidät jotenkin niin kuin kehystetään, että oletko rasisti, onko tuo naisvihaa, islamofobiaa. Tällaisilla iskusanoilla yritetään leimata ja vaientaa ihmisiä. Se on äärimmäisen tuhoisaa demokraattisen yhteiskunnan kannalta, missä meidän pitäisi ottaa kaikki ihmiset vakavasti ja vastata heidän väitteisiinsä toisilla omilla väitteillä. Meidän sitten parempi voittaa. Näin mä toivoisin. Yhdysvalloissa kampuksillahan on esimerkiksi, jos on tullut tällaisia konservatiivi-ihmisiä, vaikka Ben Shapiro-tyyppisiä hahmoja sinne, tai Jordan Peterson, jotka tulee sinne keskustelemaan, niin siellä on hirveästi mielenosoituksia, mellakoita. Kymmenet poliisit joutuu turvaan näitä ihmisiä. Niin, ja ihan oikeasti pahintahan ei ole se, että nuoret ihmiset vähän niin kuin innostuu liikaa ehkä johonkin juttuihin, mutta jos instituutiot alkaa antaa sille periksi, kuten Yhdysvalloissa yliopistot, eikä muuten vaan Yhdysvalloissa. Mulla on ystäviä esimerkiksi, jotka opettaa taideyliopiston teatterikorkeakoulussa ja sitten humanistisilla aloilla kirjallisuustieteessä on ihan samanlaista. Ujutetaan turvallisia tiloja esimerkiksi taideopetukseen. Mitä ihmettä, ei taiteen pidä olla turvallista, sen pitää räväyttää ihmisiä. Me tarvitaan lisää sananvapautta taiteeseen, ei sellaista. Niin monet puhuu sieltä aina kahden kesken, harva tulee julkisuuteen, kuinka he eivät uskalla. Niin kuin sanoa enää, mitä mieltä he ovat. Kun he pelkäävät esimerkiksi opiskelijoiden reaktioita ja valituksia hallintoon, että täällä on... Se on ihan älytöntä, koska kuitenkin suurin osa ihmisistä, mä luulen, ajattelee samalla tavalla kuin sinä, että tavallaan tämä on hulluutta, mutta sitten ihmiset ei uskalla puhua siitä. Joo, mä en enää niin kuin muista, mikä se on se lukumäärä, kuinka monen tuttavan, ystävän, kollegan kanssa, jotka on esimerkiksi taidealojen instituutiossa ja korkeakoulussa ja yliopistossa opettaa, joiden tarina on kaikki sama, että yksityisesti avaudutaan tosi epämiellyttävästä ilmapiiristä. Niin. Mutta julkisesti molemmat pelkää. Monet pelkää työpaikkansa puolesta. Kyllä. Ja onko se semmoista, siis Yhdysvalloissahan on ollut esimerkiksi, että jos joku on sanonut, että esimerkiksi sukupuoli on kaksi, niin hän on saanut fudut. Niin, vaikka se on niin kuin biologiatieteen mukaan sukupuolia on kaksi. Näin. On koiraita ja naaraita ja niin. Se perustuu sukusoluihin. Mutta tämän sanomisesta saa jo Yhdysvalloissa fudut. Käsittääkseni tällaisia tapauksia on ollut. Ja olen myös kuullut, että Suomessa biologit eivät aina uskalla tulla mediaan puhumaan, koska he pelkäävät, että seurauksia. Tämä on jotain aivan käsittämättä. Onko Suomessa tämän tyyppisiä vielä? Oletko havainnut, että ihmiset oikeasti saisi ammatillisia ongelmia tulisi siitä, että he puhuisivat omassa tuttavapiireissäni on ihmisiä, jotka ovat nimenomaan, niin kuin sanoin, taideaineita opettavia ihmisiä. On tullut seurauksia? On. Kaikilla on myös se, että he eivät missään nimessä halua tulla julkisuuteen, kun he pelkäävät tilanne pahenee. Minkälaista siellä yliopistomaailmassa tällä hetkellä on? Mitä sä tiedät siitä? No siinä on, kun mä asuin tosiaan vuoden tässä Cambridgeissa, niin siellä tilanne on niin kuin todella paha. Et Cambridgein yliopisto on yksi niin kuin opiskelijaiden woke-aktivismi. Lähes niin kuin muutaman viikon välein tuli joku opiskelijat vaatii jonkun kirjaston tai rakennuksen nimen muuttamista, joka voi olla satoja vuosia sitten elänyt ihminen, koska on löytynyt jotain ikävää tämän ihmisen tekemisestä, mikä on aivan käsittämätöntä. Entäsään ihmisiä ei voida arvioida meidän ajan
niin kuin mittareilla. Se on täysin täydellistä hulluutta. Mm. Ja muuta vastaavia. Yritetään kanselloida opettajia, joilla on sitten löydetty jotain vanhoja twiittejä, vääriä mielipiteitä. Ja ei tilanne ehkä ihan niin paha ole Suomessa, mutta kyllä niin kuin sanoin, muistan kaikki suomalaiset ehkä, tai monet ainakin muistaa sen Afrikan tähtikohun, mikä ei ollut pelkkä opiskelijakohu. Siinä oli tutkijoita mukana, jotka yritti täysin absurdisti myös väittää, että Suomi olisi ollut jotenkin pahasti syyllinen Afrikan kolonisaatioon. Sehän perustui itse asiassa tämä yhden opiskelijan väärin ymmärrykseen myöskin tästä pelistä. Niin, se tapaus, niin sekin. Mutta siinä oli se rakenne. Siinä oli se rakenne, että loukkaannutaan ja sitten aletaan niin kuin känseloida. Mm. Hyvä. Me jatketaan Jarkko Tontti sinun kanssa ihan kohta, mutta nyt käydään pienellä tauolla. Tähän, että on tässä muutakin tästä. Ja Jarkko Tontin kanssa jatketaan, puhutaan tästä voke-aktivismista. Mediasta puhuttiin tuossa tauolla sinun kanssasi, että kun media aika itse asiassa niin kritiikittömästi suhtautuu tähän vokeen, niin mistä sä luulet, että se johtuu? No jos asioista saa suoraan sanoa, kuten minulla on tapana sanoa, niin mä sanon, että se johtuu kuin suomalaisten toimittajien enemmistön puoluekannoista. Ei ole mitään epäselvää kenelläkään, että voke-aktivismi Suomessa on punavihreän poliittisen laidan juttu. Ja se, että siitä niin vähän kirjoitetaan sen ongelmista, johtuu varmaan siitä, mikä on ison osan suomalaista toimittajista, varsinkin Helsingin Sanomissa ja Yleisradiossa, puoluekanta. Tätä on jonkin verran tutkittu. Jostain syystä toimittajat eivät ikinä halua sitä sanoa, mikä on heidän puoluekantansa. Muutenhan yleensä kannattavat avoimuutta. Mutta jotain me tiedetään opiskelijoista. Tampereen yliopiston journalismin opiskelijoista puolet kannattaa vihreitä, kolmasosa vasemmistoliittoa. Siitä saadaan ehkä jotain osviittaa siitä, miksi esimerkiksi Yleisradio tekee sellaisia ohjelmia ja mistä asioista Yleisradiossa ei tehdä ohjelmia. Helsingin Sanomien kulttuurisivut on ehkä yksi pahimpia tämän niin kuin voke-ideologian puolustaja ja levittäjä Suomessa. Se on ihan niin kuin järkyttävää oikeasti, kun mä luin, asuin Cambridgeissä. Helsingin Sanomien kulttuuritoimittaja Torvinen kirjoittaa jutun, että ei mitään voke-aktivismia olekaan, niin se on niin kuin äärioikeiston salajuoni, tällaisen termin käyttäminenkin. Aivan höpöä. Mä en ikinä voisi käyttää itsestäni sanaa äärioikeistolainen. Mä oon liberaalin demokratian kannattaja. Ja silti mä sanon, että se voke-aktivismi varsinkin Cambridgeissä ja oli silloin samaan aikaan, kun mä luen tämän jutun, niin todella paha. Viikoittain opiskelijat vaatii milloin mitäkin sananvapauden rajoituksia. Ja se on shokeraavalla tavalla kummallisesti vääristynyt kuva Suomessa. Sitä. Että se on se normaali, tiedätkö, semmoisen niin kuin punavihreän aktivismin ele on se, että jos sä käytät jotain tuommoista sanaa, niin sä oot heti äärioikeistolainen. Mä en vain niin kuin suostu tuommoiseen niin kuin leimaamiseen. Mm. Se on tietysti vähän erikoista minun nähdäkseni se, että niin kuin toimittajat ei tästä niin kuin älähdä kovempaa, koska toimittajat on kuitenkin, niin kuin pitäisi olla sananvapaus. No niinpä, kun siis koko sen niin kuin idean hulluus on se, että vaaditaan sananvapauden niin kuin jatkuvaa rajoittamista. Se on niin kuin pelon ilmanpiiri, jos käytät väärää sanaa. Se on niin kuin semmoinen gotcha. Nyt se käytti tuota sanaa, joka on kielletty. Se paljastaa, että sä oot rasisti. Nyt voidaan sun ura tuhota. Mä oon todella huolestunut tästä myös ikään kuin myös sitten epäsuorasti. Siinä mielessä, että ääripäät aina vahvistaa toisiaan. Ja mä sanon, että yksi syy esimerkiksi siitä, miksi Trump on niin suosittu Yhdysvalloissa, on se, että suuri osa tavallisista täyspäisistä yhdysvaltalaista on täysin saanut tarpeekseen tästä woke-aktivismista. Tätä on itse asiassa tutkittukin niin. Myös, ja tämä on yksi syy siihen ihan tutkitusti myös nimenomaan. Ja Trumpin nousuun, niin, siis juurikin niin, poliittinen, he voivat poliittisen korrektiivin olla kulttuuri. Monia asioita, mitä he eivät Trumpissa pidä, mutta niin kuin se, että hän on erittäin pieni eliitti, joka on erittäin vaikutusvaltainen ääni, hallitsee julkista keskustelua hyvin paljon Yhdysvalloissa, on ruvennut tätä rummuttamaan, ärsyttää suurimpaa osaa ihmistä, kuten Suomessakin mä sanoisin. Ja nythän just tänään itse asiassa Italian vaalit ja siellä tämä konservatiivinen oikeisto, jota siis suomalainen media kutsuu ainakin äärioikeistoksi myöskin, ja sitten tämä ruotsidemokraatit Ruotsissa tuli toiseksi, että nämä tavallaan, niinku, tähän näkyy, eikö tämä myös niinku ihan demokratiisessa vaaleissa? No Suomessakin on tutkittu ihmisten niinku mielipiteitä. Me tiedetään, että oikeistolaisiksi itseään luokittelevat ihmiset ovat oikeistolaisimpia kuin olivat ennen. Ja vasemmistolaisina itseään pitävät ihmiset ovat vasemmistolaisia kuin ennen. Ja niin kuin keskiryhmiä on vähemmän. Ja on näkyyhän se nyt suoraan, vaikka vihreät entinen keskiryhmäpuolue on nykyään selvästi vasemmistopuolue, joka kilpailee äänestäjistä Vasemmistoliiton kanssa. Vasemmistoliiton kansanedustaja Anna Kontula on julistautunut kommunistiksi. Se olisi ollut mahdotonta Vasemmistoliitossa. Vasemmiston nuorten puheenjohtaja on myös kommunisti. Samoin, että se, aikanaan kun he muuttivat nimensä muuten Suomen kommunistipuolueesta Vasemmistoliitoksi, niin ehkä juuri pyrittiin irtautumaan historiasta, mutta näköjään siitä ei ole mitään opettu.
Niin kauan ääripäiden vahvistuminen ei ole ongelma, kun se pysyy poliittisena keskusteluna. On hyvä, että on hyvin erilaisia poliittisia mielipiteitä, ne iskee toisiaan vasten, kun on laaja sananvapaus. Mm. Hienoa, sitten kestävin voittaa. Mutta jos se johtaa siihen, että niin kuin me suomalaisina aletaan kyräillä toisiamme ryhminä, ja se, että me ollaan jostain asioista eri mieltä, niin sitten me aletaan niin kuin inhota tuota toista porukkaa. Sitten mennään sinne vaaralliselle alueelle, että asiathan voisi riidellä ja ihmisten ei tarvi. Ja semmoinen polarisaatio on todellinen vaara mun nähdäkseni Suomessa ja kaikkialla demokratioissa, jossa tämän tyyppisiä niin kuin jyrkät ajatukset saa valtaa, niin sitten ne heti herättää vastareaktion. Ja se on ikävä kierre. Ja tähän näkyy nyt jo ainakin Twitterissä, jos et niinku mitään muuta tehdäkään, kun nämä kuplat tappelee keskenään. On hyvänen aika. Kuinka ihmiset luokittelee itseään, että minä olen antirasisti. Niin kuin, että mitä? Eikö se ole aika itsestään selvää, että ei ole aika... Eikö me kaikki olla niin rasismiin vastaan? Pitää kertoa Twitter-profiilissa niin on mitä oudointa. Yhtä lailla kuin, että olen syön lihaa ja olen heteroseksuaali. Että niin kuin oikeasti, lopettakaa. Puhukaa oikeasta asioista. Niin. Mitä mieltä sä oot sananvapaudesta, kun sä oot sananvapausjuristi? Niin, siinä kirjassa muuten, niin totta, siinä kirjassa muistelen hyvin paljon, se on siis myös oma elämäkerrallinen teos, kun olen ollut kirjailijoiden sananvapausjärjestö PEN Internationalin, olin vuosia kansainvälisessä toiminnassa mukana ja ympäri maailmaa kiersin tätä, ja näin sen sananvapaustilanteen heikkenevän kaikkialla maailmassa eri puolilla, mutta sokeeraavinta oli nähdä se, ja myös juristina ja juristikirjailijana, että Yhdysvalloissa, mä en tiennyt, silloin ei ollut vielä käytetty tätä nimeä kuin woke-aktivismi, niin Yhdysvaltain kirjailijajärjestö PEN American Center. Niin siellä, jos joku muistaa, kun Charlie Hebdo-pilalehden toimitukseen hyökättiin Ranskassa ja murhattiin toimittajat. Varmaan moni muistaa. Niin, no PEN American Center päätti antaa kirjallisuus-sananvapauspalkintonsa tälle lehdelle. Niin osa järjestön aktiiveista ei hyväksynyt sitä, erosi protestiksi. Just. Ja syy oli se, että kun he olivat katsoneet tätä ranskalaista pilalehteä, joka oli aika roisi, huumori on eri maissa erilaista, niin he pitivät sitä islamofobisena. Ja tämä oli niin kuin ensimmäisiä merkkejä 2000-luvun, 10-luvun alkupuolella, muistaakseni, olikohan 15 tai jotain. Ja siitä syntyy niin kuin aito keskustelu yhdysvaltalaisten kirjailijoiden, joiden luulisi puolustavan sananvapautta ja vastustavan esimerkiksi sitä, että terroristit murhaavat toimittajia ja pilapiirtäjiä, ja kirjailijoitakin meni, niin eivät hyväksy tällaisen niin kuin palkinnon antamista. Ja silloin mä aloin niin kuin havahtua, että ei ole vaan niin, että tuolla diktatuurimaissa toisinajattelijoita ja taiteilijoita vainotaan, vaan meillä täällä ihan niin kuin demokratian ytimessä on syntymässä aate, joka suhtautuu vihamielisesti sananvapauteen. Ja se on niin kuin shokeeraavaa mulle. Niin, nyt Suomessakin esimerkiksi on tulossa näitä sananvapauslainsäädännön kiristyksiä, muun muassa tämä maalittaminen. Aivan. Mitä sä ajattelet siitä? No ennen kaikkea mä oon pettynyt, kun mä oon katsonut sitä. Mä en ole nähnyt journalismissa ehkä yhtä ainutta kolumnia tai muutamaa kriittistä kommenttia lukuun ottamatta yhtään niin kuin kriittistä keskustelua siitä. Ja sivumennen sanoen ehkä oudoin asia suomalaista journalismia seuraavana muutenkin, että sananvapauden puolustajia ei oikeasti ole. Ei että kauheasti sanot... ole. Yksi vissi on Ivan Puoppola, mutta... Ukkola Sanna on tehnyt aika hyvää työtä. Mutta verrattuna siihen, että mikä tahansa sananvapaus rajoittava lakiehdotus tulee edes puheisiin Saksassa, Ranskassa, Britanniassa, niin puoluekannasta riippumatta kaikissa mediassa aletaan kysyä kysymyksiä. Täällä ei kysytä edes kysymyksiä. Maalittaminen kuulostaa pahalta äärioikeiston ties minkä jutulta. No hei, kaikki tuetaan tätä. Se on mun mielestä se, mitä suomalainen, tämä on ehkä niin kuin surullisinta suomalaisessa julkiskeskustelussa. Ja jos mennään yksityiskohtiin, niin mä oon sanonut, että monta kertaa aikaisemminkin. Aina kun perusoikeuksia rajoitetaan, on se sitten sananvapaus tai mikä tahansa muu ihmisoikeus eli perusoikeus, niin siinä pitää olla tarkkarajainen, että ihmiset tietää esimerkiksi, mikä on kiellettyä ja mikä sallittua. Se on hyvin tulkinnanvaraista jo nykyiset kunnianloukkaussäännökset, mutta mitä on maalittaminen tarkalleen ottaen? Mm. Se antaa uskomattoman kun välineen viranomaisille vaientaa kansalaiskeskustelua, jos he haluavat sen tehdä. Halutaanko me oikeasti semmoinen tulkinnanvara antaa jollekin niin kuin viranomaisille, josta me ei tiedetä mitään? Mm. Mutta sitä lähes kaikki puolueet sitä maalittamislakea niin kannattavat. Siis, eli se on traagisinta. Että täällä on tämmöinen kekkoslovakia. Paitsi perussuomalaiset ja kristillisdemokraatit. No niin, kekkoslovakialainen yhteisymmärrys on, että kaikki haluavat liberaalin demokratian niin kuin perustavaa periaatetta sananvapautta rajoittaa. Ja mä en ole, niin kuin, mä olen asunut monissa Euroopan maissa ja vierailla. Mä en ole missään nähnyt tällaista yksimielisyyttä, että on liikaa sananvapautta Suomen kaltaisessa maassa. Järkyttävää. Jarkko Tontti, kiitos haastattelusta. Tarkoituksista ja keinoista
esseekokoelma on nyt siis tuolla ja puhut näistä asioista muun muassa, mutta myös omasta elämästäsi. Puhun muun muassa siitä ja runoudesta ja kirjallisuudesta. Mä olen kuitenkin runoilija. Kyllä, kiitos oikein paljon ja kiitokset myös katsojille. Muistakohan katsoa Viikon Parkkonen huomenna ja itse asiassa Hannu Haukka keskiviikkona kello 18 puhumassa Alfa TV:n taloustilanteesta. Me nähdään taas perjantaina. Moikka!